Täällä pihalla on tylsää yksinään. Mitäköhän tekis? Pitäis varmaan ainakin lähteä jonnekin hiljaisempaan paikkaan. Mennäänpäs nyt. No niin, nyt ollaan vähän hiljaisemmassa paikassa. Ja mä haluan kyllä ottaa tästä maisemasta kuvan. Siis kattokaa! Oh my god! Joo, mut mun on pakko ottaa tästä kuvan. Ottakaa hetki. On tullut aika lentää minun omaa puhelintani. Onneksi on tein. Katso, kun jos te ette tienneet, niin LPS Cityn säännöt on se, että vasta teini-ikäisenä saa ottaa oman puhelimen käyttöön. Mihin näitten kuorian kameran paikka on? No, otetaan kokonaan kännykkä pois kuorista. Niin, vähän ehkä se kuvakin. Olemme omalla pihamaalla. Miten voisi olla hirvikärpänen? No niin, nyt. Jos saataisiin otettua se kuva. Mihinkäs kaikkiin someihin vois laittaa sen? Ainakin Twitteriin twiitataan, Instagramiin, ja Twitteriin. Ja Snapiskin vois laittaa omaan tarinaan. Noin. Nyt on. Nyt taas tulee tämmönen hirveä ääni. Onneksi mulla on Rahe mukana. Nyt lähdetään. Mä en jaksa enää. Nyt mennään. Nyt olemme täällä hienolla puun luona taas. Kissat eivät kiipeile, tai siis kyllä kissat vähän niinku kiipeilee puissa, mutta ei silleen niinku ihan arkipäivinä. Tai no silleen, ei nyt ihan joka arkipäivä, mutta kuitenkin. Ja tämä on kyllä aika kivaa. Vaikka. Niin. Ja taas pitää ottaa kuva, kun on niin OMG-maisema. Kattokaa teki. Siis eiks ollutkin hieno? Siis mun mielestä ainakin oli. Ja niin. Siis tää on vaan niin ihku. Mä vaan toivoisin, että niin kun tän vois ikuistaa ihan oikeesti. Ja et muutkin näkis. Mutta kun en ole mikään linja-auto kuski, niin en voi viedä ketään ajelulle. Eikä minulla muutenkaan ole mitään niin kuin
autoa, koska olen vasta teini. OMG! Luulitteks te? Ja hienoa, mun kuoret meni rikki vähän niin kuin, mut nyt on taas pakko ottaa kuva, kamera. Ja sitten taas Instagramiin ja Twitteriin twiitataan ja Instagram ensiksi. Tosi hieno maisema taas, on maisemaretkellä. Hashtag hieno maisema, hashtag kaunista, hashtag minä olen luontoretkellä, hashtag ihanaa ja valmistellaan. Noin, nyt se on siellä. Sitten taas twiitataan. Luontoretkellä ollaan. Yksin vain, mutta joo, kuitenkin twiittaa. Sitten vielä Snappi-tarinaa. Näin. Sitten laitetaan taas puhelin kuoriin. Ja jatketaan matkaa. En osaa pitää. Noniin, sit mennään. Noniin, ja nyt olemme täällä kalliolla. Täällä on tosi hienoa, tosi kaunista. Ja täällä menee muurahaisia. Ja mä oon täällä polvillani. Ja taas on pakko ottaa tästä hienosta maisemasta kuvaa. Tää on niin ihanaa vaan. Siis, kattokaa maisemaa. Ihana maisema. Oikeesti toi on niin hieno. Vaikka itse, vaikka itse mä en osaa selittää. Se on vaan hieno. Seuraava kohde on todella hieno. Minä koko ajan rikon kuoreni melkein. Tuo pitäisi ottaa pois. Mutta nyt otetaan kuva, kamera. Noin. Sitten taas mä nyt laitan. Mä nyt pätkäsen hetkeksi, että mä saan nyt sen otettua sen hemmetin. Oho, ei. Sori. Mut siis et mä saan otettua sen. Tai siis et mä saan twiitattua ja laitettua Instagramiin ja kaikkea kakkaa. Mut joo. Ai, mene pois. Kavuraisista. Mut joo. Nyt taas muurainen! Nyt saan otettua. Tai siis twiitattua ja kaikkea laitettua Instagramiin. Mutta nyt lähdetään täältä kaupungista. Muurahaiskaupunki. Käypinki. Olen hyvä suomalainen. Siis niin kuin maailman paras suomalainen. Käypinki. Nyt lähdetään. Nyt ollaan saavuttu tänne seuraavaan kohteeseen. Täällä on aivan järkyttävän kaunista. Siis te ette voi uskoa, mutta sitten kun mä näytän. Ja siis oikeesti tää on vaan niin hieno. Tää on, mä en tiedä mikä tää kasvi on, tai siis ei tää ehkä kasvi on, mutta pensas. Mutta joo, kuitenkin se on hieno. Siis tää on vaan niin hieno, koska oikeesti tämä niin kuin on vaan. No niin, ja tästä en jaksa ottaa kuvaa. Tai no, ainakin laita pausalle siksi aikaa, koska tässä menee aikaa.
nyt sun otat tuossa kuvan. Mulla oli tää puhelimeni jo selässä. Ja tuo ruohonleikkaaja sais häipyä hempskattiin, koska se on aina siellä, missä mäkin oon. Mut seuraavaan kohteeseen meillä on 5 minuuttia aikaa vielä. No niin, nyt olemme saapunut viimeiseen kohteeseen, joka on ihan ihan jees. En nyt sanoisi maailmankaunein, mutta on tää nyt hieno. Ja pian toi ruohonleikkaaja tulee tästä ohi, mutta mä nyt yritän olla nopea tässä kohteessa. Joten joo, katsokaa nyt hienoa maisemaa. Tää on ihan se ruohonleikkaaja ei ottaa ihan vielä, mutta kyllä se pian tulee. Mut joo, mun pitää varmaan lähteä tästä, koska pian se oikeesti tulee tänne. Ja eikä tässä muuta. Okei, tää oli Tokavipa kohde. Ja viimeinen kohde tulee pian, mutta odottakaa hetki. Mun serkku taisi tulla. Mut nyt mun pitää vissiin lopettaa. Mut joo, tää oli viimeinen kohde. Heippa! Me nähdään ensi videossa, joka tulee toivottavasti pian. Heippa!